Tervetuloa Y-podiin, yrittäjäpodcastiin. Mun nimi on Jaakko Soukainen. Ja mun nimi on Joonas Lauronen. Ja tänään meillä on podcastissa vieraana Jonin Takala Kollan Teräsrakenne Oy. Tervetuloa. Kiitos. Mitäs on kesä alkanut ja mennyt? Menee ihan omalla painollaan. Aina ensin odottaa, että kesä alkaa ja sitten vähän päästä onkin tilanne, että se on jo ohi. Kyllä vähän samaa kaavaa toistetaan jälleen. Sitä aina kovasti yrittää niin kuin muiden työntekijöiden lomituurailla kesällä, niin se menee ihan omalla painollaan. En ole kyllä lainkaan huolissani. Muutenkin kiire on ollut positiivista tänä vuonna. Ja ei ole pelkästään sitä, että aina kiire ei tarkoita, että se on hyvä bisnes, mutta nyt se on osoittautunut ihan, että on oikeitakin asioita tapahtunut. Ja varovaisen tähän vuoteen lähtien aika pessimistisiä ajatuksia, että varmaan hiukan investointipelkoa ja muuta, mutta ei ole ainakaan meillä näkynyt missään kohtaa. Päinvastoin, että oikein niin kuin tosi positiivisia yllätyksiä. Kiire on ollut varsin niin kuin myötämielistä. Mennään vähän sinne Joni Takalan nuoruuteen, että mistä niin kuin kaikki on lähtenyt ja miten sä oot niin kuin päätynyt tämmöiseen yrittäjyyteen ja tälle alalle ylipäätään. Mitä kouluja on tullut käytyä. Tässä on sitten just se ongelma, että millä me pidetään tätä kohtuun mittaisena ja kuin laajalti lähtee perustelemaan asioita, mutta kyllä mä näkisin, että se tärkein juttu on ollut ainakin itselleen just se, että ihan syntymästä lähtien pihapiirissä on ollut nähtävistä ne maataloustoiminta ja sen määrittelemät puitteet ihan pelkästään niin kuin asennoitumisesta kaikkeen työhön liittyvää ja ansaintalogiikkaa ja kaikkea. Et se ei ole niin kuin, se on aina ollut hiukan sellaista urakkalähtöistä ja työtä on tehty työn takia ja palkkapäivä voi olla ehkä joskus vähän myöhemmin, mutta se työ on antanut niin kuin jo oman osuutensa siinä mennessä. Kaikki tämmöinen niin kuin ruokkii sitä asennoitumista, että töissä ei käydä pelkästään niin kuin rahan takia, vaan se voi antaa aika paljon ammattiylpeyttä ja muutakin siihen vielä lisäksi. Se on ainakin itsellä ollut aika tärkeää melkein alusta lähtien, että sen työn täytyy olla merkityksellistä ja semmoista sisältöä riittävän haastavaa. Niitä haasteita on sitten haettu sieltä niin kuin oman kotitilan sisältä jo niin kuin aika aikaisessa vaiheessa, mutta sitten kun alkoi tulee näitä ensimmäisiä talon ulkopuolella, kodin ulkopuolella olevia palkkasuhteita ja muita, niin kyllä se sieltä niin kuin 15-vuotiaasta ensimmäisiä koneurakointisuorituksia traktorikortin vapauttamana, niin maataloushommien parissa nekin. Siitä se oikeastaan sitten on lähtenyt. Kouluohjelio tuli aika tiiviisti oltu palkkasuhteessa vapaa-aika viikonloppupuitteissa ja sieltä sitten kesätöiden merkeissä. Mutta kyllä se on aika niinku, se koulu jäänyt loppujen lopuksi aika lyhyelle just siitä syystä, että kun se tärkeimpi on ollut se into tehdä koko ajan jotain, eikä välttämättä se opiskelu on ollut se mieluisin juttu. Se ei tarkoita sitä, että ei tykkää kehittää itseään ja opiskella asioita, mutta se metodi, mitä koulujärjestelmä tarjoaa, niin se ei ole ollut itselle vaan mieluisa. Että se tekeminen on ollut tärkeämpää, että se oppi tulee sieltä matkan kautta. Sä oot kuitenkin peruskoulun jälkeen hakeutunut johonkin kouluun. Kyllä, ammattikoulupohjalla meni siinä sitten logistiikka-alaa. Sieltä piti erinäisten mutkien kautta valmistua enemmänkin tuonne kuljetuspuolelle. Päätyi eri vaihtoehtojen välityksellä sitten taas varastointihommiin, sieltä sitten sataman kupeeseen. Sieltä lähti oikeastaan Rolls-Royce oli ensimmäinen semmoinen pitkäaikaisempi vakituisen työn tarjoaja, sit niinku mikä oli sitten jo virallista, voisi sanoa semmoista niinku täyspäivätyötä. Siellä meni 8 vuotta, käytännössä melkein täysikäisyydestä eteenpäin. Armeija hiukan katkaisi siitä välistä pienen palasen. Mutta se oli oikeinkin mielekäs työnantaja ja sieltä toiminkuva vähän vaihtoi ja muut. Mutta se just, että se mitä hommaa sinnekin meni tekemään, niin se oli, koulu antoi tosi kivan, ammatillinen opijakso tuli suoritettua kuitenkin ja se antoi tosi kivan semmoisen niin kuin ponnahduslaudan siihen, että jotain pääsee vaan tekemään ja sitten se lähtee sieltä pikkuhiljaa tulemaan. Et siinä sit teollinen puoli on aina kiinnostanut.
sitä kautta pääsi siihen kiinni, mutta oikeastaan se hieroutui sieltä sitten aika äkkiä siihen, että varsinkin kaikki tekniset asiat kiinnostaa, laitepiirustukset, konerakentaminen, kaikki tämmöinen mekaaninen asennus ja sen mittasuhteen jutut. Rolsi sitten antoi hyvän mahdollisuuden siihen aikanaan, että siirtyi sieltä varasto- ja logistiikan puolelta pikkuhiljaa asennushommiin, eli sama halli pysyi, mutta toimintaympäristö muuttui ja se vähän vei mukanaan. Et sen jälkeen tuli sen aika selkeä, että tämmöistä on kiva tehdä. Sieltä sitten pienen vaihtelun jälkeen niin Rauma Akku tarjosi seuraavaa haastetta tekniikan puolen komponenttien myyntiin. Se edelleen piti sitä mielenkiintoa yllä, mutta se oli ehkä joku semmoinen jo aikaisemmin sytytetty kipinä siihen kaikkeen, että mitä tykkää tehdä ja millä pohjalta tykkää tehdä, niin siinä täytyy olla semmoinen pieni riski ja jännitys kaikessa mukana, että se pitää sen mielenkiinnon, niin koko ajan oli taka-ajatuksena siellä, että jotain omalla nimellä tarvitsisi tehdä, niin kuin nimenomaan yrittäjäpohja. Mä en oikeastaan sitä ennenkään ajatellut sillai yrittäjäterminä tai muuta, mutta se on ollut kyllä, kun taaksepäin ajattelen, niin kyllä se on kaikki nämä on pikkuhiljaa niin kuin ohjannut siihen, mitä nyt tehdään tänä päivän. Ja se on ollut niin kuin aika sellainen looginenkin askellus, mutta silloin kun sitä on toteutettu tällä niitä valintoja ja muita, niin ne ei ole kyllä ollut ihan niin itsevarmoja harkittuja, että ne on vaan loksahtanut. Ehkä se sitten, aina kun miettii, että kumpa on niin kuin se, mikä ohjailee enemmän, niin että onko se, että kun tuntuu, että asiat loksahtaa kohdalle ja hakeutuu tiettyyn uraan, niin kyllä mä näkisin, että tässä kohtaa ainakin niin se on se pieni ihmisten, varsinkin se mukautumiskyky vallitsevan tilanteeseen enemmän kuin se, että ne asiat vaan tulee oikeassa ajassa vastaan ja näin poispäin. Niin se koulu antoi semmoisen hyvän pohjan lähteä rakentamaan ja sieltä sitten niinku tarkentui matkalla. Ymmärrättekö me oikein, että jossain kohtaa sä vissiin kävit vähän niin kuin samaan aikaan töissä ja koulussa? Joo, siinä se perusajatus kaikelle, että koulu oli vähän kuitenkin semmoinen ikävä kyllä pakollinen paha, että se vapauttaa seuraavia liikkeitä. Töihin on aika vaikea hakea nykypäivän, vaikka miesten alalla, niin kuin miesvaltaisilla alalla huomattavasti helpommin. Mutta kyllä sieltä täytyy joku olla pohjalla, niin siinä meni viimeinen oppivuosi ammattikoulussa meni hiukan sillä jo varjoalueella, että mä olin hakeutunut työssäoppimisjakson yhteydessä vakituiseen työsuhteeseen täyspäiväisesti, mutta mä en ihan ollut kertonut sitä silloin vielä työhakutilanteessa, että siellä on hiukan häntää vielä jäljellä ja koulussa oli vähän sama tilanne. Kun mä koin, että se oli tavoite täytetty, että onko siinä lopulla niin väliä, kun nyt on kuitenkin siinä töihin päästy, niin eikö se ollut se ykkösjuttu. Kyllä me siitä saatiin sitten yhteisymmärryksellä sovittua, että asiat meni aika hyvin limittäin, mutta sieltä tuli käytettyä sitten liukumat. Että kyllä se näköjään ammattikoulun viimeisen opintojaksot pystyy käymään tuollain venytetyn ruokatunnille. En tiedä, onko hyvä taktiikka, en suosittele kellekään, mutta jollain tavalla se sitten ehkä osoittautuu ainakin omalla kohdalla toimivaksi. Mitäs sitten, kun sä olet hakenut nyt ekaisen koulutuksen ja sitten työkokemuksen, niin miten sitten tämä yrittäjyys, niin mitä prosesseja siinä oli niin kuin ympärillä, että ennen kuin syntyi yritys? Että oliko sinulla paljon alussa sillä lailla, että katoitko sä läpitte eri firmoja vai haluatko sä nostaa tyhjästä sen pystyyn vai? Tosi kauan oli tosi varmakin mielikuva siitä, että millainen homma lähtee rakentumaan ja ideoita on pöytälaatikossa varmastikin riittävästi, mutta ne ei aina ihan ollut niin helposti käytäntöön vietäviä tai mä en saanut niistä semmosia paperilla toimivaksi, että mä olisin uskaltautunut siihen jättäytyä niin kuin ihan palkkasuhteesta pois. Tosi kauan oli nimenomaan se ajatus, että miksi välttämättä maksaa jollekin toiselle jostain semmoista, mitä itse pystyy tekemään. Mutta tavallaan kun valmis pohja tarjoutui Kollan teräsrakenteen omistajavaihdoksen kautta eläköitymisestä johtuen, niin se alkoikin tuntua aika kivalta sellaiselta tavallaan oikoreitiltä, että
siellä on joku historiikki, joku toimintapohja ja muuta, mitä voisit itse, että kyllä siinä varmasti pääsee tuomaan sitä omakin lisäarvoa. Oliko sä ollut töissä sit siinä yhtiössä vai mistä sä ei ollut semmoista aiempaa kokemusta. Velipoika ja isä Riku ja Kari on siinä ihan yhtä lailla omistuspohjassa kiinni ja päivittäisessä toiminnassa. Heillä oli aiempaa kokemusta kyseisestä yhtiöstä. Itselle ei ollut, mutta ala oli sen verran laajalti jo tullut tutuksi, että teollisen puolen toimiminen niin kuin yleisestikin ja vähän jopa huomaamatta oli rakentanut jo jotain semmoista toimintaverkostoa siihen, mikä tuntui just nimenomaan tällä jälkeenpäin katsottu yllättävänkin loogiselta, mutta se oli ehkä tullut sitten luonnostaan tai muuta, että oli jo sellainen pieni sidosryhmä asioihin, rupesi löytyä aika nopeastikin joku, kenellä soittaa, ottaa yhteyttä ongelmanratkaisutilanteessa ja se loi semmoista aika hyvääkin itsevarmuutta siinä sen asian saralla. Sinällään yhtiö niin on kyllä tietysti tuttukin, asuu ihan parin kilometrin päässä ja toimitila itsessään on ollut monesti nähtävillä ja näin, mutta ei toimintaan tutustuttiin ihan kaupanteon muodossa. Ja yllättävän nopeasti ne asiat sitten rupesi niinku konkretisoitumaan. Et ei ole kyllä jälkeenpäin harmittanut yhtään. Haasteet on ollut ja varmasti on ollut sellaisia epävarmoja hetkiä, mutta ei ole kyllä. 4 vuotta on mennyt aika nopeasti. Sen verran siitä nyt on aikaa. Eli aika tolleen määrätietoisesti on ensin tehty perustukset kuntoon ja sitten vasta niin se on ollut tiedossa, että yrittäjyyteen tähtää. Mutta sitten... Joo, ja se on ollut koko ajan semmoinen, mä en tiedä mikä osittain masokistinen tarve, niin ollut sillä epävarmuuden päälle hypätä, mutta se luo semmoista hyvää mielenkiintoa siihen kaikkeen. Ja se, että semmoinen niin sanotusti oikean ajan hakeminen, niin jos olisi se malttamattomuus siellä aika äkkiä on nähtävissä, mutta kyllä, kyllä se on sen arvostakin, eli siinä pystyy kuitenkin siihen samaan maaliin tähtäämään koko sen matkan, että se vaan nyt tuli vähän tuolla eri kautta rakentua se koko tilanne ja ihan niin kuin kouluajoista lähtien, niin kyllä siinä on ollut, siellä on paljon niin kuin sellaisia kavereita syntynyt ja muut, minkä kanssa on niin kuin tänä päivänäkin tekemiset. Se verkostoituminen oikeastaan alkaa sieltä koululta jo. Siellä on saman alan kavereita, okei, nekin hakeutuu muihin töihin, mutta on paljon esimerkiksi tehty tänä päivän kauppaa vanhojen koulukavereiden kanssa. Hekin on hakeutunut niin kuin kuitenkin teollisen puolen yhtiöihin hommiin ja eri toimenkuvin kylläkin, mitä silloin on opiskeltu, mutta ei se ole annettu haitata. Kyllä itselle koulu ehkä antoi enemmänkin just sitä, että kyllä ne täytyy suorittaa, kuuluu suorittaa loppuun ihan just sen takia, että pystyy näyttämään, että jos vaikea asia ihan suoranaisesti kiinnostaiskaan, töissä on myös samanlaisia päiviä, viikkoja, hetkiä. Ei ihan kaikki voi aina olla tosi kivaa, mutta jos sen pystyy silti suorittaa loppuun edes jollain tasolla, niin se osoittaa jonkunnäköistä sitoutumiskykyä. Ei tämä aina ole ihan niin helppoa kellekään. Niin se, että jos saa jotkut paperit edes jostain, niin aina auttaa eteenpäin. Millaisia alun suunnitelmiin te kävitte sitten läpi, että kun te rupesitte kasaamaan, että okei, tuossa olisi potentiaalinen firma, niin teitte jotain laskentaa, vai oliko teillä sellainen raaka suunnitelma, että nämä osa-alueet menee näin ja joo. Teikö te semmoista analyysiä tavallaan, että ketä teidän asiakkaat on, mitä te teette, mikä se teidän myymä tuote on? Kyllä se oikeastaan kuuluu varsinkin omaan semmoiseen mielenkiinto- ja vahvuusalueeseen. Tämä on siitä hienoa, että kun meitä on kuitenkin 3 yhtiökumppania tässä, niin kaikille löytyy sellainen selkeä toimenkuva jo ennen alkua. Eli siinä kohtaa, kun kauppaa lähdettiin valmistelemaan, puhelee, tunnustelee, niin siinä kohtaa oli jo jotain askelmerkkejä lyöty kohdilleen, että mitä lisäarvoa kukakin pystyy toiminnalle tuomaan, onko se järkevää, yleensäkin se toiminta, että kestääkö se aikaa, pelkästään sekin, että kuin henkilöistynyt se kaupanteko on muutenkin, eihän yhtiöt yhtiöltä ostaa, vaan henkilöt henkilöltä, niin jos meillä tapahtuu tässä tämmöinen monen 10 vuoden pieteetillä asioihin sitoutuminen ja sitten kun se jää pois, niin yhtiöt lähtee kuitenkin niin kuin tavallaan väärästä päästä sitä porukkaa pois. Eli vietiin tosi paljon hiljastietoja ja muuta mahdollisesti mennessään, mutta tämmöisiä riskejä kuin kartoittelija,
Käytiin niitä pääasiakkuuksia ja tämmöisiä läpi ihan niin kuin käytännön tasolla, että käytiin tervehtiä, että mikä on teidän niin kuin tunnelma, että ollaanko tehty jotain periaatepäätöksiä jo, että tuolta ei enää niin kuin tarvitse jatkossa ehkä, kun se on muutenkin. Ja sitten jos tulee joku tonne, no aina tommoset, kun omistuspohja vaihtuu noin radikaalisti jossain vanhassakin yhtiössä, niin siellä voi olla tosi monelle semmoinen aha-elämys. Homma kun toimii, kaikki menee ihan sulavasti, kuka ei edes huomaa, kun se toimii. Mutta sitten kun se saa ylimääräistä huomioon joku, niin sitten sen jälkeen ruvetaankin katsomaan, että hetkinen. Siellä voi olla ihan samat menetelmät käytössä, mutta nyt ne saa huomioon, niin silloin ihmiset katsoo ihan eri tavalla. Mutta tämmöiset kaikki kun varmisteltiin ja katsottiin kaikille joku selkeä rooli asioissa, niin on mennyt. Perheyhtiössä on kuitenkin rasitepuoliakin, koska siellä on yhtiökumppani, sellaiset ihmiset, kenen kanssa on jo muutenkin tekemisissä, niin siellä voi eri asiat ottaa huomioon, kun se itse päätoimimista sitä sit niinku oikeasti eletään ja muuta. Et siellä rupeaa mielipiteet ottamaan enemmän valtaa kuin se käytäntö. Niin osuu kyllä tosi kivasti kohdilleen ja se ehkä niin kuin on tässä just se etu, että kaikki osaa eri käytännön juttuja, teoreettisempia juttuja ja muita ja kaikilla on sitten kuitenkin jostain aiemmasta työsuhteesta jo semmoinen kokemus, millä pystyy tuomaan myös lisää perspektiiviä tähän. Tuli tuosta mieleen, että on niin kuin perheyhtiö, niin osaatteko te pitää työasiat ja sitten ne perhesuhteet erillään? Joo. Että onko siellä kesällä siellä mökirannassa, jutellaanko siellä työasioita vai? No jutellaan, se ei ole muuttunut miksikään ja se on sitten yleensä sillä lailla, että jos on joku vähän pidempi pöytä, niin naisväki yleensä sanoo, että jaha, tämä meni taas tähän ja kääntää selää suurin piirtein. Tää nyt tehdään taas kauppaa ja tässä on nyt niin monta laivaa rakennettu jo, että ei jaksaisi enää. Mutta ei ole kyllä ollut mitään tarvettakaan erotella. Ehkä se tulee myös sieltä hiukan kotoa, eihän maataloushommissakaan, se on se työmaa on siinä ihan kirjaimellisesti kuistin jatkeena. Niin. Se on ehkä se työaika ei ole sit ikinä ollut semmoista, että täytyy jotain kelloa vasten. Totta kai täytyy opetella joku perusrytmit ja tavoitteet ja ne tukeutuu kelloon, mutta en mä näkisi, että sitä täytyy niinku lokeroida ehdottomasti näitä asioita. Yleisesti ottaen niin tietyt asiat me ollaan pyritty erottelemaan sillä lailla, että mitä tulee, niin kuin mä pidän itse kahtena eri tuotteena niitä, että mitä on se päivittäinen tekeminen, se mikä kuuluu toimeenkuvaan, mitä kuuluu siihen niin kuin rutiininomaiseen bisneksen pyörittäminen niin kuin päivittäisellä tasolla, niin niitä asioita keskustellaan virka-aikana, mutta se omistaminen on se toinen puoli ja niitä pidetään sitten niitä palavereja ja tämmöisiä niin kuin välitilinpäätöksiä keskenämme, niin ne pidetään virka-ajan ulkopuolelle. Ne on pyritty niin kuin eriyttämään. Ja sen takia mä tykkään just yrittäjyydestä siinäkin mielessä, että se tarjoaa sulle sen päivittäisen elämisen, eli sieltä tulee nämä palkkalokerot täytettyä ja sitten se toinen puoli, eli se on samalla sijoittamista pitkällä jännen välillä. Eli sulla on niin kuin kaksi niin kuin tämmöistä tavallaan rahahallintatyökalua siinä jo yhdellä istumalla. Jos on palkkasuhteessa, niin aika harva malttaa sijoittaa esimerkiksi 4. tai jopa 3. kuukausipalkasta johonkin irto-osakkeisiin, mutta yrittäjällä se tulee melkein jopa vahingossa siinä. Ne niin sanotusti venytetyt päivät ja muut, niin se ei välttämättä tuo siihen palkkaan suoranaisesti lisää, mutta se kasvattaa sitä pääomaa, tukevoittaa sitä yhtiöä muuta kautta, niin se antaa ainakin itselle tosi paljon. Tehdään asioita päivittäisellä tasolla, mutta myös vuosittaisella tasolla koko ajan. Jos sä nyt saisit päättää, niin tekisitkö nyt niin tämä yrittäjyyden alunpolun niin ihan samanlaisesti vai tekisitkö jotain eri tavalla? Kyllä tekisin samanlaisesti. Vähän huono luonne olemaan murehtimaan mitään asioita, sillä varsinkaan jälkeenpäin. Kyllä mä näen, että se meni just sillä kun sen kuuluikin. Ainut mikä oli ehkä just sen, että olisi tietysti halunnut aloittaa aikaisemmin, mutta sitten tässä tulee se riippuu aina, että kummasta suunnasta katsoo ja mihin tähtää, mutta kyllä mä näkisin, että ollaan niin sanotusti aikataulussa ihan vielä. Et kova into olisi ollut aloittaa aikaisemmin, mutta ehkä se olisi ollut aika varovaista silloin. Että kyllä tuossa
kerätty rohkeutta niin kuin muiden kautta harjoittelemalla ja just se verkostoituminen, että koko ajan on asioita tapahtunut myöskin siellä taustalla, vaikka ne onkin ollut vähän tiedostamatta, että mihin on oltu menossa. Millain muuten te olette ostanut niin kuin jo valmiiksi olemassa olevan yrityksen ja se vaatii niin kuin X määrän rahaa ja sitten kuitenkin sen toiminnan pyörittämiseenkin tarvitaan kassaa ja teillä nyt varmaan sitä tarvii olla muutenkin aika hyvin sitten, jos tulee niin kuin isoja tilauksia näin, niin miten silloin niin kuin ihan siinä yrittäjyyden alussa niin kuin rahoittajat vakuutetaan? Se olikin melkein semmoinen yksittäinen suuri tai melkein jopa ainut semmoinen päivittäisen toimimisen ulkopuolella, mitä ei moni palkansaaja ehkä osaa edes huomioida, niin se vaatii tosi paljon vaivaa, varsinkin alkuvaiheessa toi kaikki kassa, pääoma, vajeet, sidottu raaka-aineisiin, keskeeräisiin töihin, ehkä jopa pahimmassa tapauksessa reklamaatioihin tai riitatapauksiin. Rahan tekeminen vaatii rahaa. Sitten kun siinä ollaan vielä alkuun semmoisessa jännitteessä, että yhtiöllä on niinku tarve ostaa itsensä uudelleen. Kaikki ei sitä aina ihan kestä. On niitä ollut, no nyt me ollaan jo turvallisella alueella, että kyllä nyt seuraavat, jos tässä tulee vielä jännitteitä samalta osaston, ne on jo itse aiheutettuja, mutta tällainen mitä siihen alkukaupantekohetkeen, niin mitä itse ehkä antaisi neuvoksen, mitä tekisi toisin, niin pohjakassaa kannattaa varata tosi paljon enemmän, mitä yleensä ajattelee, että mitä se sitoo matkan varrella kaikki tämä. Se on aika monesti niin kuin itselläkin, että mahdollisimman vähän koittaa aina ottaa velkavipuvartta. Siinä olisi tarvinnut kyllä mennä toisin, niin olisi ehkä pystynyt keskittyä herkemmin siihen alkuvaiheessa, varsinkin siihen varsinaisen tuottavan tekemiseen, eikä siihen kassan jatkuvaan laskemiseen. Onko se helppo vaan niin kuin vakuuttaa se niin kuin pankin herraa? No joo, se jäi vähän sivuun se lause. Saatiin ihan kohtuuhelposti rahoitukset ja muut ja Finnveralta ja muut. Siellä on paljon työkaluja ja ihan niin kuin yrittäjät järjestöltä ja muilta niin sai tosi paljon apua siinä kohtaa, kun tätä yrityskauppaa valmisteltiin, mikä on tosi monelle niin kuin täysin poikkeuksellinen tilanne. Ei niitä kauhean helposti tule. Siitä on tosi vaikea pyytää apua keltään, koska sitten ne aina ohjaa eteenpäin kyllä ja saatiin niin kuin tätä kautta. Mutta jos niin tuosta lähtisi kadulta kyselee, että kuinka monta yrityskauppaa kukakin on tehnyt, niin ei niitä niin kauhean montaa nostaisi kättä pystyyn. Ja pankki oli vähän vastaavan lähtökulmalla. Ei siellä niin kauheasti ole niitä kavereita välttämättä, ketä on erikoistunut yrityskauppoihin. Se ei ole mitään jatkuvaa kaupankäyntiä. Kyllä asunto-osakkeita ja muita myydään huomattavasti herkemmällä. Niin kyllä vakuudet kun on kunnossa, niin kaikki on huomattavasti helpompaa. Niitähän saa niitä takauksia kyllä muitakin kautta, mutta meillä nyt onneksi oli sit sen verran jotain muuta jo. Tämä ehkä toisen avun, että kun oli jotain muuta pohjaa, oli ehkä kerinnyt jo hiukan palkkasuhteesta niin kuin, maksamaan asuntoa tai muuta, niin sieltä sai sitten vakuuksia ja tämmöisiä, niin kyllä me otettiin tosi paljon niin kuin ihan henkilökohtaistakin lainaa ja yhtiölainaa, mutta ne oli taattu niin kuin omakohtaisesti, että me ei ulkopuolisia rahoittajia suoranaisesti tarvittu, että ihan puhtaasti pääomalainaa. Osoittautui ihan toimivaksi, mutta olisi ehkä kannattanut yöunien tasaamiseksi niin ottaa hiukan enemmän semmoista niin sanotusta irtonaista ihan puskuriksi. Mitäs sitten nyt, jos on kaikki koronat ja nämä on käyty läpi, niin miten tämä maailmantilanne on vaikuttanut jo nykyiselläänkin, kun mietitään, että energia- ja raaka-ainehinnat pompsahti tässä aika rajusti, niin mitä se on teillä näkynyt? Varsinkin tuohon metallin jalostamiseen, missä muodossa tahansa, niin energiaa tarvitaan aina paljon. Se ei tule sieltä mihinkään oikeastaan katoamaan. Luo jännitet ihan tarpeettomasti. Varsinkin semmoista ulkopuolista jännitettä on aina ilkeä, koska se ei varsinaisesti se luo lisää kuluja kaikki energia- ja raaka-ainehinta, mutta se ei paranna sitä tuotetta itsessään. Eli eihän se tuote sitä ymmärrä, että muuhun on mennyt huomattavasti enemmän rahaa valmistukseen kuin aiempaan.
kyllä ne sieltä tulee aika rauhallisiin liikkeen, siirtyy sitten niinku loppukäyttäjällä. Kaikillahan meillä joku asiakas on ja se sen loppujen lopuksi aina maksaa, mutta pienellä viiveellä. Kyllä niihin pystyy reagoimaan ja muuta ja me ollaan hiukan lähdetty sitäkin kautta niinku purkamaan, että meillä on esimerkiksi 20 kilowattia aurinkopaneeleita hallin katolla, että pystytään hiukan saamaan tämmöistä niinku omavaraisuutta siihen energian suhteen. Sekin osoittautui ihan oikeinkin palkitsevaksi investoinniksi tällä varsinkin näillä viime hetken pörssisähköheilahteluilla. Se on välttämätön tarve. Kyllä materiaalia muuten, vaikka hintakin on ollut verrattain korkealla, niin on ollut myös saatavuushaittaa. Nyt se on aika pitkälti tasoittunut. Tavallaan jopa melkein unohtunut, mutta sillä hyvällä tavalla pyritty unohtaa, mutta ei täysin pidetä niin kuin kaikkea itsestäänselvyytenä. Et nyt on otettu asioihin normaaliin aikaisemmassa vaiheessa varmuus, että sitä yleensäkin on saatavilla. Joskus se oli niin itsestäänselvyys, kun jotain tilattiin, niin puhutaan vain, että mikä päivä tulee. Sitten oli pahimmillaan korona ja varsinkin Ukraina on tosi iso metallin tuottaja, toimittaja Euroopan mittakaavallakin, niin kyllähän se vaje jossain näkyy. Ne alkaa olemaan nyt, niin kuin näkisin, että takanapäin. Ei ole enää ollut semmoista jatkuvaa että ei oota tai että puhutaan niin kuin kuukausista tiettyjen materiaalien toimittamisen suhteen. Onko teillä paljon muuten niin kuin liiketoiminta muuttunut siitä, että kun te ostitte se yhtiö, mitä se niin kuin myyjä teki, niin onko se niin kuin tänä päivänä edelleen sitä samaa vai? Perusrunko on edelleen sama. Siellä on ollut, metalli on sinällään kiva laji, että siellä voi suuntautua eri toimialueille. Pelkästään se, että meillä on tavallaan 2 tuotantohaaraa, eli on nämä vähän kevyemmän jalostusasteen kantavat palkkiluontoiset tavarat, mitä tehdään paikallisesti ja mitä yleensä käydään myös asentelemassa. Ne on siellä semmoisena vähän niin kuin uudelleen heräteltynä aiheena. Edelleen päätoiminta on siellä kone- ja laitepuolen toimituksissa ja niiden varaosissa aika pitkällekin jalostettuna. Mutta tämä niin kuin heräteltiin sieltä niin kuin vanhoilta pohjilta tämä kantava rakennepuoli uudestaan. Sitä oli aikanaan lähdetty hiukan väisteleen, koska se on aika standardoitu ja se on tosi luvanvaraista toimintaa. Eli sinne haettiin pakolliseksi muodostunut sertifikaatti, joka vapauttaa näiden kaikkien jalosteiden tekemisen. Se toi tosi paljon meille lisää volyymia ja on mahdollistanut sen, mitä me ollaan aika nopeallakin aikataululla tänä päivänä. Tässä nyt melko tarkalleen 4 vuoden omistuksen aikana niin liiketoiminta on käytännössä 3-kertaistunut liikevaihdon kautta ja myös henkilöstömäärän suhteen. Aika kova. Ja siitä on päästy kyllä niinku, tavoitteet on nyt niinku siltä osin täytetty. Ainut mikä on, niin tämä tapahtui vähän tarpeettoman nopeasti, että se on ollut vähän huonosti hallittavissa, mutta kivalla tavalla. Nyt tuli vaan vähän sen ehkä jopa tyhjä kohta, kun ekaa kertaa tänä syksyn rupesi miettimään, että kuuluuko nyt tehdä vielä rekryy vai kuuluuko olla hetken aikaa tyytyväinen, niin nyt oltiin pitkästä aikaa sillä 4 vuoden rypeämän jälkeen, niin ollaan vähän siinä tilanteessa, että me ei voida tehdä rekryä, että täytyy ruveta tilojen kautta, että tilat alkaa niin kuin käymään haitallisen ahtaaksi. Miten iso prosessi toi sertifiointi oli? Vaatii kuukausia, ellei jopa puoli vuotta. Aineiston kerääminen, menetelmien ja muiden hyväksyminen, se on vähän vastaava kuin laatujärjestelmät yleensäkin monellakin alalla. Tämä nyt vaan on erikoistunut sit näihin kantaviin rakenteisiin ja hitsausjärjestelmät. Meillä on 2 laatujärjestelmää rinnakkain. Niiden akkredoinnit ja muut vaatii jonkun verran kans rahaa, mutta ne vaatii ennen kaikkea sitoutumista siihen, koska sä luot itse itsellesi toimintaympäristön ja varmistat sen koko prosessin ja materiaaliseurattavuuden sieltä, mutta sun täytyy itse luoda se tyhjästä. ELY-keskus auttoi tässä asiassa todella paljon, eli siellä on näitä ProAgria ja muita maaseudun kehityskanavia, ja sieltä kautta löydettiin Porista semmoinen konsultointiapuväline yhteisö, ketä
meille sit tuki tässä kaikessa. Se oli vaan ainut huono, että se tehtiin korona-aikaan, niin alkoi hiukan kyllästymiseen asti olemaan noita kaikki nettipalavereita ja muita. Et se on aika ilkeä luoda sitä vielä tällä etäyhteyksien kautta, kun moni asia olisi aika paljon nopeampaa ja helpompaa kuin konkreettisesti kävisi pöydän ääreen ja ottaisi sen asian niin kuin kerralla hoitaakseen. Tuossa kun sanoit, että on porukkaa tullut taloon töihin, niin kuinka paljon teillä on niin kuin yhteensä henkilöstöä? Tällä hetkellä päivittäisiä, täyspäiväisiä, kokonaikaisia niin on 12 henkilöä. Ja sitten on näitä hyvinkin vakiintuneiksi muodostuneita laskutusperusteisesti olevia kavereita. Et kyllä meitä on semmoinen 12-15 välillä oleva hyvä tiivis joukkue siinä. Hyvin sitoutunutta ja todella on iso kiitos kaikille heille, koska he on joutunut tämän ylimääräisen kaiken tavoitteiden täyttämisen ohella joutunut aikamoisia loikkia tekemään kanssa niin yksittäin. Se, että ollaan tavoitteellisesti koko ajan pyritty hakemaan lisää massaa ja muuta, niin se on ollut nimenomaan, että ensin on haettu se työ ja sitten on haettu se tekijä, niin mehän ollaan jatkuvalla ylikuormaan menty tässä jo aika pitkä aikaa. Se ei ole ollut se tavoite, mutta ne, mitä vasten sitä on tehty. Niin... Miten niistä ammattilaisista sitten pidetään kiinni ja huolehditaan siitä hyvinvoinnista ja muusta? Ihan henkilökohtaisellakin tasolla otettu huomioon, tai pyritty ainakin ottaa huomioon tapauskohtaisesti juttelemalla tämmöisiä ihan niin kuin miten menee jutusteluja. Mutta kyllä meillä on pikkusen tietysti näiden ulkoisten haittojen takia rajallisesti niin ihan virkistysreissuja ja on suunnitteilla nytkin, että kyllä me jotain pikkujouluteemasta varmasti rakennetaan vielä tälle vuodelle ja se on tosi kiva juttu, kun päästään olemaan niin kuin tekemisissä niin kuin vapaa-ajallakin ja muutenkin on sen verran tiivis yhteisö, että ollaan ihan säännöllisesti henkilöstön sisällä ja muutenkin niin tekemisissä ihan muistakin piireistä. Ja kyllä kaikki tämmöisiä, jos on ollut jotain kova halua ja innokkuutta alaa kohtaan ja halu kehittää itseä, niin on pidetty sitä vasten, jos se on ollut varsinkin perusteltu, että sä pystyt niinku syventyä paremmin omaan aiheeseen, niin on ollut ulkopuolista kouluttajaa ja pidetty tämmöisiä niin kuin NS-tuotepäiviä tai tämän tyyppisiä ratkaisuja. Toi on vähän monisyinen laji muutenkin tämä kaikki sitoutuminen ja sitouttaminen, niin se ei ole kauhean helppoa ja varsinkin kun on ollut paljon koronan myötä tämmöisiä kokoontumiskieltoja ja muita, mutta nyt mä luulen, että me ollaan löydetty taas semmoinen hyvä tasapaino siihen, että nyt voi ihmiset taas rauhassa lähteä ja kokoontua ja toteuttaa ilman sitä pelkoa, että siellä on kaikki vankilassa sen reissun jälkeen. Mutta kaikilla pienillä yksittäisillä jutuilla. Ja... Mitäs sitten, jos ruvetaan miettimään niin tätä yrittäjyyttä eri kantilta, että mitkä on sun 2 suurinta virhettä yrittämisessä? Ja mitä sä oot niistä oppinut? Ehkä just se, mitä kautta on opittu, niin just se, että malttia pitää olla. Se on se perustarve, että aina mieluiten kaikki eilen tai vähintään edellispäivänä. Se on ihan hyvä asioita edistävä, mutta se vaatii hiukan ylimääräistä energiaa ja sitten se, että siinä voi tulla monelle paha mieli kyllä niiden kautta, että jos on jatkuvaa kiirettä, niin semmoinen ehkä just. Ja se koskee ihan kaikkea. Jos on vaan perusluonteeltaan semmoinen, että haluaisi mieluiten aika nopeasti asioiden toteutuvan, niin se, että sitä tehdään väärillä keinoilla, hankitaan joku yksi projekti nopeasti maaliin, mutta sitten se sama jatkuukin, että otetaan nyt pieni tsemppi ja sitten se sama tsemppivaihe ollaan pyytää seuraavalla viikolla, niin jopa ihan tarkoitan, niin kuin, että mitä vaatii muilta, mutta mitä vaatii itseltäänkin. Että kyllä sitä tarvitsisi, vaikka kuin olisi hätä, niin tarvitsisi ottaa semmoinen pieni rauha itselle. Se ei ole keltään pois. Se voi jopa päinvastoin tuoda itsesi jo heti seuraavilla viikolla takaisin. Et se on niinku sellainen ainakin selkeä yksittäinen. Ja sitten ehkä se toinen, jos tarvitsisi nostaa oikein selkeänä ja hyvä tämmöistä itsepohdiskeluukin tässä samalla, niin
se riski, että ei tahallaan, hallitut riskit on aina vähintäänkin ok, ne on jopa ehkä semmoisia vitaaleja, mutta ei niitä kannata hakea sen riski- ja jännityksen takia pelkästään. Sillä täytyy olla joku perusteltu syy ja täytyy oikeasti harkita se asia. Et riskejä on aina ja niitä on hyväkin, mutta se, että ei hae sitä vaan sen takia, että nyt täytyy saada jotain jännitystä. Et kokeillaan nopeasti nyt tommonenkin. Se voi kostautua aika moneltakin kautta. Meillä varsinkin, kun tehdään aika pitkän jännevälin toimittamista, että asiakkuuksia ei sinällään ole kauhean montaa. Niitä ei tarvitse olla niin kuin tosi laajalti. Se markkinointikin on kaikki ihan eri luontosta. Meillä se homma toimii pääasiassa sillä, että pyritään niin kuin löytämään sisältöä ja pitämään niin kuin toimitusvarmuus ja tämmöiset laatuasiat niin kuin korkealla ja tasaisena niin kuin näiden nykyisten asiakkuuksien kautta, koska ne kantaa niin kuin vuosikymmeniä taaksepäin, mutta toivottavasti myös eteenpäin. Niin, jos sieltä rupeaa hakemaan jännitystä just semmoistenkaan, niin sillä voi rikkoa aika paljon semmoista jo vakiinnutettuakin pohjaa. Mitä sä haluaisit oppia yrittäjyydestä vielä? Tai niin kuin? Jos olisi jotain ennustajalahjoja, niin ne olisi aika kivoja. Kai ne harjoittuu tässä matkan varrella, mutta pystyisi niinku ennakoimaan suhdanteita ja muita, niin se ei olisi kenenkään haitaksi. Mutta kyllä ihan joka päivästä oppimista just niiden pienten askelien kanssa. Ja varsinkin siihen ei kukaan anna missään koulussa apuja tai mistään muualtakaan, että millain nivoutetaan kaikki tavoitehakuisuus ja pitkät päivät ja perhe-elämä esimerkiksi, niin siihen kun joku löytää jonkun selkeä oppikaava, että millainen saadaan, kaikki pysyy tasapainossa, niin mä otan semmoisen opin vastaan kyllä. Miten sä sitten huolehdit tuosta omasta jaksamisesta? En millään tavalla. Ei, kyllä niitä on. Se on paljon kun pääsee ajoneuvojen kanssa vähän puhastelemaan ja ihan tämmöisiä satunnaisia extempore-reissuja tai jotain. Ei niiden tarvitse olla pitkiä, mutta kunhan se on niinku semmoista täysin jostain arjesta irti vievää. Mä en oikein koe semmoista suurta tarvettakaan niinku millekään varsinaisiin lomille tai muu, mutta sellainen pieni tauko johonkin, että se riittää, että se on vaikka yksi iltapäiväkin joskus, kun se vähän niinku poikkeaa peruspuurtamisesta, niin ei ole lainkaan haitaksi. Mutta itsellä antaa melkein enemmän se virtaa ja semmoista innokkuutta, kun pääsee toteuttaa jotain hanketta, on se joku uusi varsinkin, niin se melkein katkaisee paremminkin kuin se, että kun asioita lykkää vaan eteenpäin ja muut, niin ne välillä vähän masentaa, mutta sitten just kun pääsee jonkun ison hankkeen aloittaa just sillä lailla, että sitä aika kauan tavoitellut, kun on vaan hakenut, että milloin se on se hyvä hetki, niin kyllä se antaa jo semmoisen hyvän säväri siihen, että ei siinä paljon tarvii enää niinku muita taukoja kaipailee enää, että kun vaan pääsisi suorittaa. Kyllä mä uskon, että me keritään joskus eläkkeellekin vielä ja siellä voi sitten ottaa vähän sillä ilman kelloa mentaliteetin käyttöön. Jos sä saisit antaa yhden neuvon aloittelevalle tulevalle yrittäjälle, niin mikä se olisi? Jos oikein yhteen tarvitsisi laittaa, niin varsinkin se, että käy itselle läpi sen, että mitä aikoo tehdä ja sitoutuu siihen ja pysyy siinä alkuperäisessä vahvaksi todetuksi, hyväksi todetuksi kaavassa, ettei lähde liikaa rönsyilee, että löytää semmoisen oman vahvuusalueen ja uskoo siihen kaikkeen, mitä on jo aikoinaan kartoittanut. Se on eri juttu, jos se perustuu vähän fiilikseen, mutta kyllä se yleensäkin kaikki ne ensimmäiset ajatukset ja muut, niin kyllä ne on perustunut johonkin ja niistä kannattaa pitää, että löytää sen oman toimitusväylän ja semmoisen, missä pystyy erottumaan ja tukeutuu siihen, vaikka vähän tulisi suhdanne löylyä tai muuta, niin ei lähtisi. Mä luulen, että tosi moni herkästi ajattelee, että rupeaa kasvattaa sisältöä ja laajentaa sisältöä ennen kuin niitä on oikeasti se perus
perus niin kuin tukikohtakaan tarpeeksi vahvistettu, niin se ehkä olisi, tässä on hiukan omakohtaistakin kokemusta just sen takia, että kun aika usein moni lähtee niin kuin hoitaa semmoisia, mikä on helposti ulkoistettavissa ja muuta, niin vähän liian innokkaasti. Esimerkiksi just vaikka, että jos sulla on joku tuote, mitä sä valmistat, niin ei sun silloin kannata ensimmäiseksi lähteä kirjanpitäjäopintoja käymään väkisin läpi, koska sä ajattelet, että no siitä saa lisää sisältöä, mutta jos keittäisikin sitä tuotetta samalla tuntimäärällä, niin se voi olla, että se tulee moninkertaisesti takaisin. Just näin. Meillä on tässä lopussa vielä yksi viimeinen kysymys, ja se on ollut kaikille vähän sama, ei liity enää aiheeseen, mutta Jaha. kumpi sun mielestä ensimmäisenä valmistuu tuleva, tai kauppakeskus vai Rauma henkilöjunaliikenne? Ui kauhia. Täysin puskista tämmöinen. Mitäs me tohon keksitään? Henkilökohtaisella tasolla junaliikenne ei sinällään aiheuta minkäännäköistä suoranaista tarvetta, ei ratkaise mitään ongelmaa, mutta kyllä mä näkisin, että mä en tiedä kumpi valmistuu ennen, mutta mä toivoisin, että se kauppakeskushanke. Se on niinku toive, ei muuta oikeastaan siihen. Mä uskon, että kauppakeskusaika ehkä ei ole enää semmoinen, mitä se oli, kun hanketta aloiteltiin ja se tarve on muuttunut tässä matkan varrella, mutta kyllä mä uskoisin, että se olisi jo rakennuksenakin hienoa olla tuossa. Mutta katsotaan, mahtaako siihen ikinä semmoista tulla. Molemmat on vähän se siitä tuskin toteutuu ihan lähihistoriassa. Kiitos haastattelusta. Kiitoksia. Muistakaa ottaa nyt meidän Instagram-tili Ypodi Podcast seurantaa. Ja Muistakaa myös jakaa tätä jaksoa kaikissa somekanavissa, niin olisi tosi hyvä juttu. Niin. Kiitos. Kiitoksia.